Moikka! Eli ollaan taas täällä mun Storytime-videon parissa. Eli tää tapahtui mulle joskus tämän vuoden alussa. Et oli tulossa kesä ja tälleen. Olin ihan normaali koulupäivä. Mä olin koulussa. Ja sitten koulussa on niin kun järjestäjät, jotka vaihtuu niin kun joka viikko. Eli järjestäjät on niin kun meitä. Ja nyt äiti tulee tänne ja mua ärsyttää, kun hän pitää keskeyttää mun videoa. Äiti, sano moi. Enkä sano. Hän on kato tollanen vanha akka, niin häntä ei kiinnosta. Ei jumman kautta sun kanssa. Moi moi! Moi. Okei, nyt voidaan jatkaa. Ei kun mä tulen ihan yhtä suot. Elikkäs, siis missä me oltiin? Niin, meidän koulussa oli järjestäjät. Eli järjestäjät aina niinku auttoi opettajaa. Et kun opettaja meni välitunnille valvomaan, niin sit järjestäjät sai jäädä niinku sinne sisälle, järjestää nämä paikat, koska opettaja ei voinut. Joten siis siellä oli minä, ja sit oli Minttu ja kaksi muuta. Minä ajattelin, että hei, minä voisin vähän katsoa tuota opettajan pöytää, mitä, niin kuin, että mä voisin laittaa sakset siihen maljakkoon. Tai silloin sellainen joku ihme juttu tässä, jos oli ne kynät ja sakset, ihan sama. Niin sitten minä katsoin, että hei, tuossa on liimapuikko. Hei, mä otan sen. Leikitään, että tämä banaani on nyt se liimapuikko. Niin hei, mä otan tän liimapuikan ja laitan tohon. Siin mä sillä heitän tällaisessa pakkauksessa. Mun pitää avaa tää pakkaus. Niin kun se oli sellaisessa muovikennojutussa. Mä en oo ihan varma, mutta joku sellainen. Niin siin niinku mä avasin sen muovista. Siin mä otin sen sieltä muovista. Siin mä niinku, tää ei kyllä näytä liimalta. Mä katsoin, mä niinku jostain mä silleen niinku jostain mä onnistuin painamaan sieltä pohjas niin, että mun sormenpää oli tän liiman niinku siinä ylhäällä. Ja mä jotenkin mä onnistuin painaa sieltä pohjasta. Sitten sieltä tulee joku ötökkä. Hyi, kuole! Sieltä tulee joku jättimäinen neula. Sitten mua sattuu ihan sikana. Mulla vartuu verta tästä sormen päästä. Ja siis sit mun paras kaveri Minttu tietenkin menee ihan paniikkiin. Hän sanoi, että anna kun mä katon sun sormeen. Tietenkin se neula on mennyt mun sormen läpi. Joo. Sitten mun sormi niinku muuttui siniseksi. Sitten me otetaan se pakkaus. Siinä lukee niinku, että henkilö rupeaa pyöräyttämään ja hän saattaa oksentaa. Me oltiin silleen, että mikä tää on. Niinku, sit mä huomasin, että mua rupee pyörryttää. Mä olin ihan silleen, niinku, että mitä tapahtuu, miksi mua pyörryttää näin paljon. Sit me mennään opettajan luokse. Opettajat on silleen, niinku, että mitä. Ja me annetaan se pakkaus sille. Sit ne on vaan silleen, lukee sitä silleen, niinku, niinku, mikä tää on. Nyt pitää hakea meidän oma opettaja. Ja näin. Niin se oli yhden meidän luokkalaisen allergialääke, jota oli laitettu sille luokkalaiselle niin kuin se määrä, mitä sitä pitää laittaa sille. Ja siis se on todella vakava allergialääke, koska siihen voi saada sydänkohtauksen. Tai pyörtyy. Et jos sitä menee liikaa sulle, niin sä voit saada sydänkohtauksen tai pyörätyä. Sit soitetaan mun äidille ja me lähdetään tonne lastenklinikalle vaan taksilla ja
mun sohmi niinku ihan sininen. Neula meni niinku tästä. Mä en oo ihan varma, onko tässä enää jälkeen. Mut se ei osunut siihen luuhun, että se meni niinku jotenkin tälleen tästä nahasta, en mä tiedä. Mutta sitten mä mennään sinne lastenklinikalle, ne mua edelleen pyöhyttää. Ja sitten me annetaan se pakkaus sille ja sit se sanoo, että joo, et ei oo mitään hätää, että et sua saattaa pyöhyttää, et ei sulla niinku tapahdu mitään, että tää on kyllä tosi vaarallinen aine ja tälleen, että onneksi et saanut tätä liikaa tai tälleen. Ja näin. Niin. Se oli kyllä tosi pelottavaa ja tälleen, että nykyään liimapuikot on aika pelottavia. Niinku, että muistakaa tekin tutkia ennen kuin laitatte liimaa tai jotain. Että kannattaa mieluummin ottaa siitä ympäriltä kuin siitä päältä tai tälleen. Joo. Mutta seuraavana päivänä kaikki oli okei. Mutta tää oli tällainen tarina. Me nähdään ensi videossa. Heippa!